Ei oo laillista hei. Mä en oo yle valmis. Yeah! Mä en chatsuu bitches up. Victor! The Lash! Victor! Ei no oo niin vantarikki oikeesti, kun sillä on vaan Victoria koko. Mä en tiedä miksi mulla ei tullut drifteria oikeesti, kun mä oon ite käynyt. Niin, kuka vittu one-trickais mitään? Jep! Jep. Mikäköhän sä oot? Kuka Oho. vittu one-trickais aamuja? Who could have known? Minä! Jep, kuka on niinku oikeesti vantarikka niinku? Robin Reitti! Kuka olet olettanut? Ja Tatti Lässi! Ei mä pelasin Celeste 2 peliä siitä. Älä sä yhtään. Sulla on myös 4 hahmoa sun kuessa, mulla on varmaan 15. Älä sä yhtään. Niin, ja yksi on priority pelstään vaan tulee. Lashien tupla priority on varmaan 5 on 1 priorityllä ja sitten loput. Mulla ei oo yksi priority. Ei priority. Kaksi kärpää. Ei mulla tunnu tulevan muuta kuin Lashia kyllä, ei se niin. Niin. Kyllä mä se Celeste laitan tupla priority, mä oon ollut Celeste pelin. Mä täysin, että tää on vaan niin paljon parempi hahmo. Tatti, miksi sä nyt dinaijata? No, en mä nähnyt, se oli tuon tolopan takana. Dinaijaa taas, bliat. On 2 tällaista haamoilla on helppo dinaijata. Tässä onkin näin. Mä voin kyllä. Nyt se kato meleikkää nyt. En mä tuoli tuli aitaita, bliat. Et on tää laittaa parannukset tää mun Oh my god, mä kueta sain hänen. teet konfettia. Joo, mä laitan kuetalle. Oota hetki. Tuolta nyt meni väärässä järjestyksessä. Ai go bye. Toi. Niin sitten voin pottia muihin lisää. Tää, mistä sinä spawnasit? Senaattorin puolet. Ettäkö nuo minionit ampuu nuo tugit lopiksi? Ei! Tuolla tää ammun niitä, kun mä meleitä. What? Miten mä en kasvus? Vihu ei deny. Kun sitten niin mä kävisin vaan hakemasta. Seveni on lovit. Tuo on kissakin. Oi, se tuli haasta! Miksi tuo tulee vittu minun? Hitto, tuo on 1 OP. Sainko niin liistä? Miksi sä drifterin, niin voisit tappaa sen vai itse? Mä en saa drifteria pian. Se on bännätty varmaan. Mä olin liian hyvä sillä niin, mut bännätty. Ei no. Vladimir Layers Bilak. Tuo on lovi tuo Aivi. Että. Se on ei semmoista mitään mitä voi heittää tonne nurkan taakse. Se on joku 1 HP sitten. Ei oo, kun vittu tuo saatana, mikä tuo homma on, ampuu vaan minä. Pussirottaneen. I want to go blue, but maybe I don't go blue. Se on ihan 1 HP tuolla talossa. Remiikin on lovi. Mä me ostaa nyt. Hyvä vielä. Ai go bye. Pois, eikö sä tappoit sen? Vai se toinenkin tuli siihen? Niin tulikin, mutta tuo homma tappaa mut vaan. Tää tuki yrittää täällä. Nyt vielä feikata. Onko se vielä tuolla? Remi on jossakin lovi. Senaattori 1. Ui saatana, Remi minun kimpussa. Ei kun tää on Aivi. Mikä tää on? Se on lähtikö se I'll make Pois. you pay for this. nähty? Ei osu, ei osu. Se venikin on Hähä, lovit. bitch. Se oli literal 1 HP oikeesti se Senaattori. Toki vippasin vähän. Aivi on siellä meidän takana. Joo, se oli tällä katolla, mä ammuin. Ammuin sitä, mä ammuin sinne. En tappanut. Jet Hebra. Ittis flagibliat. Viimeinen ei edes ammu sen takkaan, mutta Venator-trappi. Tää juttu. Trappibliat. Ruvetaan. Seveni on 1. Mitäkö tää on tää Venator melee-pulti, mitä tää on pulti, on niin perseestä.
tulee Tulee hakee mun. Holy aura oikeesti. Tuki luulit mä oikeesti party tästä. Eikö se The ryöstä? longer you hide, the worse it's gonna be for you. Oli. Vast! You make me feel. Ei, mä oon aika lovi, niin mä saan sitä full. I see the enemy. Käy hakkeen tuo ritkebuffi, sano niin. I go. Se otettiin. Olisiko pitänyt olla logged in ennen? Viskus kävi hakemassa. On me. Sano flagi. Mä en tiedä kaos, mutta se on seiks. Ai parit. Mulla ois ulti, mä periaatteessa voisin Ei on heittää sen. minullakin. Ai peräs. Have ult. Not going down without a fight. An update down. You have no idea what I'm capable of. Ai mä olin liian kaukana vielä. Voi lennä tuolla. Ultattiin kumpikin eikä sanois kumpaa. Miten se ei saanut mua sunnattua Loki? Se senaattori skämmittiin just vassu tosta. Seinää, mutta se ei saanut mua sunnattua jotenkin. Ai buu. Love it. Se meni jo munkin, kun se stunnaa, mutta... I will die. Joo, se pelaa tää hitos tunnu meille paskapullia oikeesti on niin perässä. Ui! GG. Ai block! Ai... Tuo osuu muhuu! Nää nyt oli kyllä ulteja meiltä. Don't dare. I come car. I have big slam. Mä oon ultata vaan nää. Oh no! Fuck, mä liian hidastutti. Enää tuli täällä meidän takana. Dead. Se meni aika luviit kans. That's for the collection. 130 miljoonille. I know what type of man you are. You got expensive taste. I love it. Okei, tää Venatori vaan tuli tänne silloin. Molemmat siinä. Niin Remillä on matka. Rem lähtee jonnekin. Kävän Sinnerissä. Tehdään kaikki se sinne rinteen kulta. Our blue guardian has been destroyed. Vihakkeen niitte Sinnerissä kirjaimista niiden kaupan takkaan. Siis miksi sillä pointti on hakea vihu sinne? Ei! Täällä tuli viskous! Täällä on meppä pois, täällä on useampi. Ai, Venatori katos. Mä käyn ostaa. Ei saatana. Lähtee ei ole. Ei Venatori on tuolla midiseessä. Ei vittu, joo mä Tormellon. kuolin. Miksi meidän midilane ei niinku yhtään tee mitään tuolla? Hallo. Ai ne on ottanut turpa. Saa tapettu, ammu. Joo. Mä Ei oon ihmettä me hyvin midilane ei tee hyvin. Venatori on mitään takas. käytännössä. Mä oon ihan yks hopen. Joo, lähemmän pois. Se ultaa varmaan. Mä ammun sitä. Our green guardian has been defeated. Alright. Se tulee vieläkin totti.
Se on aika lovitteella. Se on ihan yksi OP. Oh fuck, se veni takas. Oh, tässä on trappikin vielä. Ihkomme. Mä kuulen. Niin. Juhave ulti, jes. Ei ne sitä. Naattori. Mid-boss has arrived. You have been favored by the Arch. Our Blue Walker is under attack. Mä en työnnetty jotain, mä voin Loki vaan ultaa tää. Nyt stunnataan The tuossa. spirit urn is waiting to be claimed. Oh, viskus! I am dead! Stunt Venatori otti just ton tuplasen normi. Play. Tän tähän otti. Satisfied. Oh my god, se on perfect kuutio, what the hell. Se on kuumerilliat. Our Green Walker is under Miten tuo ei attack. osu, what the hell. Stabilityin tekee kysymysmerkkejä. Se ottaa vissiin uurnaa, ehkä en mä. Eikö se vaan pyörii sinne muuten. Ei keskelle edes. Ihan chopper. Eikä sano mitään I have enough aikaiseksi, kun mä souls to tulin get something Vardenia good. selkään. Viskus on aika lovit. Ai se... Sä kuulit. Miksi oikeesti käyttää kuun buildia? Mä käytin, että se tulee sieltä käsiviskus. Ai vai. Se käyttää tätä kuume buildia, niin se saa miljoonaa mä käytettyä. Lenkarista päin. Viskus on jossain tässä meidän vasempaan junkossa. Mä tii. On varmaan se on very chopperilla tässä pelissä. I don't think so. Oh! You're just a man, Rory. Aros. Varmaan nopein heavy melee, kun näki ton säkin. Is pain. No, Veettiin tänne tuo Venaan. Ui, Remi! Ei kun kuka on tää on? Martin. Joo, lähetäpä mun pois. Mä en tiedä pärjätäänkö se on joku piippu. Siinä on jo Remikin. niin mä täytyy tuon Guardian. Ai mä littele Mä autostakin. kuolin. Karkuun, John! Viskus ja se veni vasemmalla. Mäkin pääsin karkuun, what the hell? Mä hyökkään täältä. Se aika katos tätä midistä. Where Ivy go? Our Green Walker is under attack. Remi. Aivi on täällä valkeilla, joo. Näyttää meidän Joo, täällä on kolo. Ei sitä Mä oon vaikka tulos, I'm coming boys, I'm coming. Green Walker! Joo, meidän midille, tai vihu midille niin kävi dominoimassa meidät tänne, niin me ottaa vielä omallakin lennillä. Aivi ja Remi, niin, joo, Aivi ja Remi ei tehnyt meille yhtään mitään, mutta sitten tuli yhtäkkiä Viskos ja Vardeni varaiskamaan meitä. Nyt ei kumpaakaan näe. Meni keskelle taas. Joo, midissä on vittu koko tiimi. Joo, tehdään. Our Blue Walker is under attack. Mennään todella lovit. Now you can. Viskoosta. Ei vittu, joo, meikä kuoli tälle Vardenille. Eikö Venäjältä? Minä loput vihut katos on. Joku meni tänne. They were outmatched for a Ivy on minute. täällä keskellä vielä. I'm going to kill them all. Voi että! Tuo Venäjältä oli vittu, että se tuuritti oikeesti. Veni on lovit. Yläpuolella on joku. Täällä. Se on siinä huone sattumassa, että Sinnerse justiin niin. Vähän tuo Venäjältä että.
No kun mä Valkyrialla koitin houkutella sen pois sieltä mun ultilla. Niin tässäsin ja saman tien Valkyri vetää se stompin, niin mulla ei tässä päästä pois. Aivi oikealla, Aivi oikealla. Thank you Rem for big sack. I see Ivy. Aivi on oikealla. Got a gift for the Viscount? Aivi asemeen. Our yellow guardian has been defeated. You started this fight. Perteetetään pikkasen. Aivi on yksi. Mistä tää viskus on? Oh fuck, se vaan lentää pois. Tulee keskelle Aivi. Lovi Aivi tulee keskelle. Onkohan mä sitä se? The enemy could be anywhere. Tää tuo Venaattori on syönyt sen bleedaanut perkeleesti. Toxic Bulletin näköjään. Our yellow walker is under attack. Tää Venaattorin tällä katsoa. Sämppään tänne asti. Mä kyllä häviän tän gunfightin tällä, että mä en ole haastasta yksin. Vaan tää tuki. Okei, se lähti karkuun. Remi on täällä minua lähellä. Reveling lähti aivan karkuun. Kill this boy, kill that boy! Mito pitkälle tää kipittää tää tuki. Niin sinne. If we heard vähän chopped. Ei oo meidän opsi toi. Se oli keltaisen opsi. Toi kummipallo ampumaan niska. Our yellow walker is under attack. Sinisen. Problemos. Wow, se heitti mun trapiin vaan tähän mun päälle pyljeltä. Mä käytän mun ultin vaan tähän. Saat yksi sitten, eikö on siellä... Oh shit, tässä on 4 äijää. Pois, pois, pois. Mä kuolen tähän. Coming to hell. Keskellä. Our blue walker is under attack. Swarm them. Selässä Remi, selässä Remi. Ai vittu! Remi on yksi, Remi on yksi. Tuolla on melee damage. Miksi Venaatorilla on melee damage? Tuo yllätti mua. Se on tuo hiton aika yleinen buldi, nyt on semmonen hito haulikko melee buldi. Mä en oo nähnyt. Meidän Valkyri menee keltaisen. Our yellow walker En oo varmaan useammassa pelissä pelannut joku tuuti. Se on aika periseistä. En mä oo nähnyt kertaakaan, että ne käyttää. Yleensä Venaatorit ei oo mitenkään hirveen hyvin ollut meidän peleissä. You're looking to survive. You came to the right Niin ottaa place. täällä oikealla puolella sinnereitä ihan. Oikealla ottaa sinnereitä. Niinkö se vittu remii vaan? Thank you for suck. Arro. Lash is living up to his reputation. Our blue walker is under attack. Antaako Remineille jonkun saakelin minionille enemmän HP tai jotakin resistiä? Yeah. Aivi on oikealla. Gunnani on tuolla. Finale. Tässä oli joku opsi äsken mun alla.
Tässä on Varnenikin. Varnen ja Aivi oikealla. Mene sinne se Remi. Mut muuten hyvä. Locking him down. Ei se sai nyt saakeli Sinnersit siltikin! Voi ettäkö mä unohdin, että Remi voit kerätä ne. Eikä on menettänyt mulle. No kun mä tappasin sitä enkä menettänyt niitä. Se sai ne Sinnersistä taas. Death has a hold on you. Kill them all. Ei se oikein ammuttu. Varden oli midis. Kutoinenkin meni midis. 2 ainakin midis vis. Se veni Varden. The spirit urn is waiting to be claimed. I'm on my own out here. I need to be careful. Suuri Remi. Video. Our blue walker is under attack. Varnenin lovit. Remiltä saa kotoon. Remi. Why are you picking a fight you can't win? Se aivan despawnista. Arros! Nina Ha. Rise up and Aivi on tulla take what fightaa you Dynamo ja deserve. Viskossa. Tulee sun takana. Ja tää Viskos oikein. Onks te vihut vaan tuo mulla näitä säkkejä ihan niinku for free? Destroy Midle Valkyrie, bliat. Aivi tässä. Ja lähetä pois. Au. Varteli tuolla asema. Onks se aina? On Ai, tällä ai, mulla ai. enemmän. Pirit Tulee burn. This is my favorite. Tulee. Remi kaikki minun kimpussa. Eiku Notti uurana. Spirit jar is here. Appi tarvitsee apua. Ja mä oon kuollut. Oikein miten tuossa tunaa, mutta mukaan jotenkin ihmeellisesti. On the prowl. I don't like being this exposed. Ehkä jotakin nyt jossakin. Mä tänne ja tukkaa uurnaa, bliat. Viskus tuli tänne vasemmalle jo. No se tappaa mut sinne. Työntäkää oikealta sitten. Sevenikin on täällä. Oh fuck me. No varmaan koko tiimit tulee sinne. Get away. Nyt oli kyllä vuosituhanne. Miten tää puu blokkas mut paskas? Ai mikä vitu se heitti muhun? Se tulee. Oh fuck, se sai se. Joo. Mä kuolen tänne. Venatori on yksi. Semmonen. Venatori on vieläkin yksi. Ulti oikeesti. Aivi. Hullu ulti Dynamolta oikeesti. You are all bearing witness to perfection. Miten tää otetaan? Let's go mid. Mietän sitä. Se viimelee. Joo. They're Niillä oikein kivaa, ei jos nyt mennä auttaa, ei nostanut ootella taas hetken. Sä selität, me voitettiin tuon fightin. Mä kuolin siinä ennen kuin se ehti alkaa se fightti kunnolla. Ei. Ja mä ehtin tehdä mitään, mä ehtin ampua niinku 2 luotia. Visko setti silent mikä veivi ja sitten mä en voi tehdä mitään. Mulla jäi full stackin korpteja taskuun.
Miten? Otti onko midi Sä et oo ok? pingannut. No siis no se on varmaan... Vihu tehtiin respawnata, mutta... Kukaan nyt pitää clearata veiviä. It alittele leit, mutta niinku... Vihu tehtiin jo spawnata. Tarvitaan vähän enemmän tulia tänne. Walker is under attack. Mä kuolen tälle. Voiko sä ottaa? No. Miks mulle tulee jotakin saakeliin liitin? Leetify laittaa nyt, what the hell. Niin, miks mullekin tulee mitä nyt? Is blood alit tulee. Mä en halua käyttää mun abilityä, kun vihut kuitenkin spawnaa ihan just. The rejuvenator is descending. Vähän ennen aikana. Varmaan tulee ejakulatiin. The spirit urn is waiting to be claimed. Jep. Ottaa sinne täällä tänään. Tai Siis. Se alkaa ampumaan. Aivia vuorotella. Oi, tää tuli aivikin! Joo. EG1 rijuun. The doorman. Miten se ei kuollu se kissa? Kissa. The longer this goes on, the Te sä worse it's gonna uskallatkaan get for miskään you. tätä. Tuu tommonen rotta se on. Mä piirtää mapille bliat. Nyt joku ottaa meidän sinneriä. Viskus täällä. Meni ballsi. Viskus... Viskus on kyllä sen verran chopped hahmo oikeesti. Kivatti sinneriä, käytti se ultia ja meni ballsi ja karkas. Robin. Mä en sano yhtään. Sharing is caring. Mä en sano vielä yhtään näitä, sä oot tullut näitä kumminkin monta. Niin sulla on vaan yksi tappo, se on tahti sinneri. Teillä oli myös helpompi leini, teitä ei tullut raiskaamaan sinne midi-leidin toimesta. Ei ollut 4 vastaan Ja viskus tuli tänne. No mutta se oli sen jälkeen vasta kun se oli jo tappanut minut tuolla. Se oli jo eri vaihe. Tuo silti enemmän souleja kuin mulla, eli nää on... Tässä on nyt joku something and adding up. Ei mulla vielä hetkesti ollut, mä oon vaan varmana nyt, kun mä en päässyt fighteihin osallistumaan. Täällä on Aivi ja Remi. Oi! Ei ne silentanut mua! Tuki vie! Mä tuun. Manhattan is my feeding grounds. Ai mikä? Niin se Venatori meni. Oi se Aivi tuli täältä! Tänne tulee monta muutakin. Joo, mä kuolin. Jaha. Mäkin kuolen ehkä tänne. Joo. Mä jäin trappiin bliat. Mä jäin taas trappiin! Muutama. Se on yksi se Venatori, nice. Professor, you've been making every black hole count. Tää on viskus bliat. No! I will not play with this. Pizza. No one can stand against Victor. Stand and stop them! Nyt tää lähtee mulle uutia, mä en unohda niitä. Otan kaikki mitä me haluttiin tuolta noin alkuun. Oli mulla 0 kuulema. The rejuvenator has expired.
Headed to green. Se on vasemmalla. Ai. Charmi kanssa sit. Kiva. Slippas, mut se tuli. Se heti herätti. What is Blood doing? Aivi on tässä keskellä. Oi, täällä on Venaattorikin. Sen tuli 3 ukkoa. Thank you for helping your allies, Lash. Ja sä oot yhtäkkiä vielä hengissäkin jotenkin. 4 ukkoa. Venaattori kuoli. 1500. My reach is boundless. Mikä vaan puskee meillä? Mikä meillä on vihreä, niinku se. Green is in the kusi. Että. Ai mä oon se seinäkohdalla! No okei, mä tän kolttele Goom-kaverille. Goom. Okei, se on joo. Kuseetit vaan. No joo, se ei jahannut. Defend green. Tässä se on tapettu, kun se pommitti vaan sillä Goomilla ja sitten... Oh, Basset Ei ollu Guardians dead. movement speedia yhtään. Tukit vie uurnaa, ne vie uurnaa. Vat. That a gift for the Viscount? Ei oo kyllä ultia. Droppassa. Mä en kyllä tiedä mitä on menee tonne niitten Baselle asti pysäyttämään. Alright, joo, en mä lähde. Mennäänkö me fighttaan? Niin, mikä heistä se on. Let's feed enemies more, please. You're gonna die. Niissä on aivia. Ottele pääsee kaikki karkkuun. Mä en saan tekkiä. Mua pelottaa. Leave. Robin, sun takaa tulee Venaattori, miksi sä menit syvemmälle? Se tuki kumminkaan osuu. Ai se osuu mua seinän taakse, kun se heli. Sillä on hallu. Ai, missä osuu muakin jotain trickshotteja. You need to make a stand and stop Tutasella on pehut meidän Baseleissa. Eikö meillä ollut äsken vielä kun 40 tonnin liidi, mitä tapahtui? Omat meni feedaan niitten beissiin ja sitten ne voi työntää vaan joka paikasta, kun meitä on niin vähän. Scheisse. Have fun, my darlings. No, kyllä se on. Remi koko ajan yrittää käyttää se ultia I muhun. can't die. Mulla on aikaa. Our blue walker is under attack. You need to make a stand and stop them. Osta. Joo. Why are you Jos hiding? Venaattorille teetään I tää was vähän. having fun. Nyt pelaa Vardinilla joku 5. Ei kai. Aivi ja Venaattori on oikealla. Vardini on vasemmalla, niinkin me periaatteessa voidaan. It's brutal out there, huh? Iskus on täällä keskellä. Mä kuulin kun se kuumailee täällä mun päällä. Aivi vasemmalla. Vardinin kanssa. Venaattori. Apua. Keskellä me. Mä koitan. Mittäkö on fuck ass melee buildia pitää I am coming. Enjoy your stay. Se veenikin tulle. Jep. Tässä on. Melee 1800! Anteeksi vaan.
Come outside, bitch. Kinäinen buildi. Come outside, bitch. Oh fuck. Miksi mä tein tämän? Mä kuolen tänne. Fuck it. Nappari kuoli. Tää Aivi on tällä ylhäällä. Se menikin jo. Opportunities to succeed. Jos se pullinee justiin tuossa kuumissa, what the hell? Eiks se oli Remi? Soon the barony of New York will belong to me. Kolektor on ihan tyhmä hahmo, mitä helvettiä. Viskus on lovit. Professor, your work is as impressive as it is necessary. Headed to Greenwich. Good luck. Olemme tällä oikealla puolella. Jos mä otan meille ton midi-bossi. Me ainakin oikein. Me lähti midistä Ei kaikki. Aivi tulee, Aivi tulee. Niin, me lähti midistä kaikki, kun mä menin vetämään midi-bossia. Sillä ei ollut kettä niinkö hämäämässä. Oh fuck, paska. Miksi sä nyt tulee kolmas ukko tuonne samaan huoneeseen? What is this? Siellä on 4 ukkoa sillä tuplauksenmerellä. Son. Ne sai reittää. Mihin kaikki meidän reittää? What? Mihin meillä meni ne? Olisiko saanut sitä? Aivi. Don't you get it? Gordon ja Viskus. Kallo. Takana. Ei Warden, kun mikä tuo lennottaa. Vaikeeta nää hahmojen nimet. Olkaa saatanan tukit. Tää on vihreitä puolustaa, blöt. Scheisse. Viskus työntää keskeltä, what the hell is going on? Venaattorikin. Aivi! Eikö kivaa build? Viskuskin siinä. Joo. Mun pitää puolustaa pasea, mä nyt tulee ottaa. No se pääs karkuun, elämään liian pitkälle. Miten se edes tunnon tuosta, jos tää ammettiin, what the hell? En tapaa ne minion, että pääsee pois. No tappoi. Otti me oikeelle.
Kolta aika on. Dormi, punaisella kentällä joku ops. Tässä mun Esso ei. Missä? Täällä jossain mä koen kyllä meille etsivissä sitä Britki buffi. Miikon. The spirit urn is waiting to be claimed. Ai täällä tuli Venaattori! Ei että miksi täällä aina saapuu tää saatana Venaattori? Tässä on... Tapetaan vaan. Mä en tiedä selviä. Senaattori kuoli. Aivi on luvit. Mä niillä jotakin antihiiliä kun mä en hiilaa yhtään. Ei niillä oo antihiiliä. Mennään pois. Ai saa tulla tuolla. Eikö Toxic Bullet, eikö se? Vie antihiiliä. I didn't come all the way to New York just to lose. Mulla on 12 tonnia, mä pakko käy ostaa. 5 joku. Ei oo mikään pakko. Kukaan ei pakota enossa, se on todella niinku ahdastamista ajatella, että se Your on work is as impressive as it is necessary. I'm so fucking dead. As. No voi. Ai. Kaa pois. Pull back! Niin mä työnnän oikealta, kun meillä on saatu täältä niitä hiton Guardiania. Headed to Greenwich. Viskus on täällä ja Seven, niin mä häippäsin. Jos täältä tullaan ainakin 5, 6, 7 tai jotain mitä se ei nosta. Thanks for not drinking my blood. Paita noita. Aivi on luvit. Varmeni. You don't have what it takes. Rush. I know how to Go deal end. with rich assholes. Knockdown's on cooldown. Make it quick. They're marked. They only have one try left. Death to the Hidden King! We only have one try left. The Hidden King must die! Ei voi. Vittu. Remi on. Oikeesti chainsaa vielä. Don't you get it? Good game. Holy! Molle. Hugh laittoi chatti, että love it when no one buys against Victory. Mietin miten Victory ostaa ostetta. Ostat healing reductionin. Tyyliin, mutta niillä oli joillakin sitä, niin ei kaikilla. En tiedä. Ainakin Venaat. Ja se on 20 000 objektiveiden.